näin on taistelu tauonnut täällä Piispalan jäähallissa. Meillä haastattelussa sitten Tapparan pelaajista Martti Kurjenmäki, kun se oli Kurjenmäki, Ilveksen pelaajia. Tällä kertaa pelaa Tapparan paidassa. Mitkä fiilikset ottelun jälkeen? Hyvät. Martti, teillä oli ottelu tuossa KK:ta vastaan. Hyvin näyttää luistin liikkuva. Joo. Muutama osumakin tuli tehtyä. Joo. No niitä on tässä turnauksessa sulla tullut jo muutama tehtyä. Niin tuotta, onko tää sulle ihan luontainen tää maalinteko? Niin... Kyllä. Miten Martti, katsotaanpa vähän kauempaa, sulla näyttää olevan täällä. Elikkä Ilveksen sukat ja sitten on Tapparan peliasu. Minkälaiset fiilikset? Huonot. No ei elää nyt sentään, mutta hyvin näyttää peli kulkevan Tapparan vajassa. Joo. Kyllä. Miten muuten tää leiri, niin miltä on tuntunut? Hyvältä. Joo, kuka Martti sulla on suosikki jääkiekkoilija? Arttu Ruotsalainen. Onpa mahtava kuulla, se on Partavekellekin yksi suosikkipelaaja. Miten Martti tähän loppuu vielä, niin sulla on mahdollisuus lähettää terveisiä jollekin. Pistetäänkö jollekin terveisiä? Ei. Okei, kiitos oikein paljon haastattelusta ja mukavaa loppuleiriä. Joo, kiitos.